Moi! Mä ostin uusia pötsejä. Ne on... Ootas, mä näytän ne. Mä ostin nää VR-leuluista. Eli mä ostin tällaisen. Hienon haisunaiden. Sitten mä oon kyllä laittanut tähän teippiä, mut tällaisen. Ihanan liskon. Ja sit mä oon ostanut sieltä tällaisen pupun. Sitten mä ostin sieltä tällaisen koiran. Ja sitten mä ostin sieltä myös tällaisen bandan. Miksi toi ei pysynyt pystyssä? Eli siis mä ostin tällaisen. Ja mä tein tän videon siksi, koska mä en tiedä mitä mä annan noille nimeksi. Eli tää on sellainen, saa laittaa kommenttiin, että mikä nimi sopisi näille. Tää on tällainen Aravanta. Ja sitten mikä olisi sopivin nimi, niin sen mä valitsen. Ja seuraavassa videossa mä sit kerron, että mitkä nimet näille sit tuli. Ei mulla ole muuta. Moikka!